Manamana. Moi, eli me ollaan nyt vähän puhumassa tästä meidän Mystery Dynamo Theater 3000 jutusta. Meillä on nyt ollut yksi näytös, joka oli Strange Days, ja se oli kyllä aika siisti, että tosiaan tämä on semmoinen joka toinen viikko tapahtuva juttu Dynamossa, että me näytetään leffa, ei ole mitään pääsymaksua, se on ihan ilmainen, ja myös ilmaiset popparit on tarjolla. Ensi kerralla tämä on 31. päivä, torstaina, ovet aukeaa kello 19, leffa alkaa 19.30, meillä on myynnissä karkkii, sitten joka leffa yhteydessä on tämmöinen niin kuin leffateemainen drinkki. Ja herran valinta. Minun valinta. Aina puhdasta laatua varmastikin. Ja sitten tosiaan on pöytiin tarjoilua. Meillä on kaksi screeniä käytössä. Sairaan hyvä äänentoisto. Ja sitten leffan jälkeen pidetään joku keskustelu asiasta. Joo, puhutaan vähän leffasta, että mistä siinä oli kyse ja millaisia teemoja siinä käsiteltiin. Ja tämä tuleva leffahan tulee nyt olemaan semmoinen, jota ei ole Turussa näytetty kuin viime syksynä. Samana päivänä kaksi näytöstä oli Kinokoplalla. Eli aika tuoretta tavaraa, kiitetty ja palkintoehdokkuuksia saanut leffa. Pääosas Joaquin Phoenix. Tämmöinen melko kovaotteinen thrilleri. Kiinnostava leffa. Terohan ei ole tätä nyt vielä nähnyt. Mä en ole nähnyt. Mua kiinnostaa ihan tosi paljon, kun mä haluan nähdä tämän sen jälkeen, kun mä oon nähnyt sen trailerin. Ja siis tosiaan Joaquin Phoenix on mun mielestä ihan sairaan hyvä näyttelijä. Ja tää leffa oli, tai se traileri oli niinku semmoisella brutaalilla tavalla vaan tosi, tosi mielenkiintoisen oloinen. Että kiinnostaa ihan älyttömästi. Joo. Tuo brutaalius on silleen aika mielenkiintoinen. Se on yksi semmoinen teema, jota mä ajattelin siinä jälkikeskustelussa vähän herätellä, koska siinä on paljon siitä brutaaliudesta, jätetään kuitenkin niin kuin katsojan mielikuvituksen varaan, että näytetään ehkä niitä seurauksia tai mitä tapahtuu niitä itse tilanteita ennen, mutta siinä ei varsinaisesti mässäillä. Ja ohjaaja on kiinnostava, naisohjaaja. Brittiläinen, joka on tehnyt aika vähän elokuvia, mutta oikeastaan nimenomaan sen takia, että on kiinnostunut tekemään aika omaehtoisesti, ei halua siihen kauheasti tuottaja tai studioita väliin hölisemään. Ja sitten toinen semmoinen teema, joka mua kiinnostaa tässä elokuvassa, on se, että millä tavalla muistot määrittää meidän psyykeä ja millä tavalla ne vaikuttaa siihen, millaisia ihmisiä meistä tulee. Ja se on semmoinen aika keskeinen juttu. Elokuvan suhteen kanssa. Joo, erittäin siistiä. Joo, mutta tulkaa paikalle tosiaan torstaina 31. päivä kello 19.30. Me pidetään pieni alustus, sitten katsotaan leffa, sitten pidetään pieni jälkikeskustelu ilmaisiin poppareihin. Niin, mainittiinko me ilmaiset popparit? Jes, tulkaa sinne, nähdään. Kiitoksia. Manamana. Manamana. Manamana.